Sano! Hyvää iltaa, itse kullekin säädylle. Herodes se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti kun hän tuli Murianin luokse. Kuningas Herodes olen minä. Ja, minusta näyttää, että se on joku tyroksikauppias. Jaaho, minä luulen, että minä en mikään tyroksikauppias ole, vaan kannan minun esi-isäni styroksista rintapanssaria. Mutta oletko ajatellut, miksi olet noin musta itse? Se. Jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Koska sinä olet musta, olet sinä syvältä kaiveltu. Minä olen Murianin kuningas. Herra, ajattele sitä, tyroksiukko. Vaikka sinä kuin olit yksi mustien Murianin kuningas, niin sinun pitää palvella ja rukoilla minun edessäni ja kosketella minun tyroksista rintapanssariani. Enpähän, en pysty, mulla on polvissa kihti. Sinä taikka sun henkes. No, hyvä on. Kattokaa nyt tuota Murianin kuningasta. Ylös siitä! Tähti se kulkevi itäiseltä maalta ja sen saton kirkkaus se ulos loisti. Ja he riensivät uskon tuloa ja savua ja nirhamia, ja nirhamia, ja nirhamia, ja nirhaumia. Muriani palvelijani. Mitä herrani? Oletko nähnyt niitä kolmea itäisen viisaamman tietäjämistä viime aikoina? Itse asiassa yhden heistä olen nähnyt. Missä? Minä näin hänet aavikolla. Hän oli jälkeen jäänyt muista. Oliko hän jälkeen jäänyt vai muuten vaan jäänyt jälkeenpäin? Hän oli jäänyt jälkeenpäin, koska hänellä oli niin paljon nirhaumia. Oliko kaksi muuta menneet mihin? He olivat kuin viekkat ja valtiat, väärät profeetat hyökänneet omista mailleensa. Olivatko heidän omat maat idässä? Oli. Ja heillä oli mukanansa kultahampaat ja sandat pukkasivat pyhäsavua. Se päivä sangen suuresti harmittaa, että se jälkeenjäänyt oli jäänyt jälkeen. Mutta ehkä sinun kannattaisi mennä ja satulalla minun valkea orhini, joka sai aamulla sinun tattaripuurosi. Koska minä lähden kostamaan nyt sille kultahampaiselle ja sille, jonka sandalit pukkaavat pyhäsavua. Ja sillä aikaa, kun minä olen kostoretkellä, voisit ehkä käydä Betlehemissä ja nakkaamassa virpaan kaikki alle 2-vuotiaat ja muutenkin tappamassa muutaman ylimääräisen siellä. Kyllä. Saari, ole sinä Kuunnella pyhä lakia. Kruununi putosi. No niin Muriani, miten kävi Betlehemissä? No, minähän siellä kävin. Tapoin kaikki alle 2-vuotiaat ja muutama ylikin. Heitin virtaan kaikki, mitkä jaksoin. Koska olet ollut näin lainkuulijainen, tahdon palkita sinut verisesti parilla pienellä miekaniskulla ristin muodossa sinun rintaasi. No, anna hyvä. Anna mennä. Voisitteko mennä polville? Risti sun rintaasi. Miekka mun tuppeen. Kiitos olkoon ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua.